niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontnoluks ja tervetuloa. Mun nimi on Pari Davidea. Aina on, että asutaan 100 päivää yksin. 53/100. Joo, taas on perjantai. Perjantai. Tosiaan, ja... Joo. Näin on. Äkkiä taas on viikko mennyt. Joo. Näin on. Ihan hullua, että viikko on mennyt näinkin nopeasti jo. Joo. Joo, se oli sitten taas perjantai. Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanava marraskuun kunniaksi. Tilaa kanava.